Hyvää huomenta. Se on... sehän on kuulkaas... päivä kuin päivä. Tiistai. 5.3.2013. Karspa on suihkussa, mä kävin tossa aikaisemmin ja on ihan lähtökunnossa. Terveisiä vaan kaikille forssalaisille, nyt henkilökohtaisesti olen tulossa sinne teidän kaupunkiin, koska pidän hyvänä kirppiskaupungin. Jos joku ei tiedä, niin Masa tykkää Forssasta sen takia, koska se on hyvä kirpputorikaupunki. Mä tässä vähän rahoja laskiskelin, mulla on täällä nyt 50 rahaa, pari 20. 50 3 euroa olisi kirpparirahaa tällä viikolla vielä. Ja on tässä tullut tänään ostettua, eilen tuli kahvia, tuli juotu. Kello varttivalla 9 vasta. Aika jännä, mulla soi tuo kello. Se on niin laadukasta mun kello. Pettailin täällä pelit ja se on mun laadukas toi vanha puhelin, että se soittaa niin kovaa kuin palohälytin, niin kyllä siihen herää vaan lopulta. Se kovenee sille jännästi. Niin tosissaan onhan täällä tullut ostettua ihan se kyniä tuli eilen ostettua muun muassa. En mä tiedä mitä mä niille teen, mutta kaikki tämmöistä pientä. CD-levyjä varmaan jonkun verran vielä pitää ostaa. Täällä on tätä Turosevikeitä, tätä on toivottu monta kertaa tätä musiikkia, nyt saadaan sitten ihan suoraan. Ja mulle Bad ja Rydin kappaleita ei ollut paljoa, muuta kuin ihan muutama vaan. Niin pakko saada lisää. Joten tänne hurmea. Kyrje, muistaako? Myrskyrepi puita. Niin ja toi mun valo, mitä mä ostin eilen. Sehän on vaan lamppu. Tää kytkin pitää saada silleen, että se lähtee pois päältä, kun mä painan siitä. Tää on muuten suomalaista tekoa. Mutta siis tää on valo, tää on hyvä työvalo, tästä voi säätää sitä kirkkautta sitten silleen mukavasti. Sitä voi viksailla sellaisen, että... Tosiaan tiistai aamu ja kello vasta varttialla 9 ja kahvia tossa join ja heräsin kello 8 aikaa. Miettikää lomalla, 8 aikaa pitää herätä. Kuulostaa ihan kauhealta kyllä, mutta ei se niin kauhealta kyllä ollut kyllä mun mielestä. Kyllä tässä on kiva päivä aikaa nyt ja pääsee taas menemään ja sitten menee nukkumaan taas 12 jälkeen. Tämä unirytmi on nyt ok. Mä en tiedä miten mulla tuolla mökissä menee sitä aina niinku studiosa siitä menee silleen niinku päin perästä. Mutta mä alan keittää kahvetta tässä lisää, vielä yhdet kupit juodaan ja sitten me lähetään Mut mulle tuli matkahuolta viesti. Mä tilasin Joensuusta, siis miettikää. Mä tilasin Joensuun yksityiseltä ihmiseltä. Tähän kameran akkuja, että te saatte tarvikaa akkuja. Että saatte niinku viihdettä. Mä saan kuvattua teille enemmän videoita. Nähän ei paljon kestä, nämä mun akut varmaan 45 minuuttia. Mä valitin tästäkin akusta hitommoisen videon tein tästä, kun kirosin siitä, että kun tää ei kestä. Niin niin mä näin unta, että mulla oli hiukset ihan kauhea uni. Lähti tästä silleen niinku sentin pätkä, millainen tuppu lähti tästä. En mä voinut kulkea, mä kulin vielä koulussakin silleen ja uhhuu. Niin tuli matkahuoltokirje, tai siis tämmönen siis me laitettiin tossa sunnuntaina Karspan kanssa. Kyllä se oli sunnuntailta. Karspan kanssa laitettiin menemään oho! Meni vähän enemmän vettä, meni näin paljon. Mitenkään mä saan pois se tuolta? Mä laitan 6 vahingossa. Tää on kyllä taas ihan... Tää äkkiä sama. Niin, me laitettiin tilaukseen tarvikeakkujen Joensuusta. Siellä on semmonen paikallinen liike, mikä ei ole mikään liike, vaan se on semmonen yksityishomma. Et sinne pitää soittaa, jos sinne on tulossa kattelee jotain silleen, että se ei ole mitenkään silleen niinku on air tai mikä sille. Se on kerrostalo niinku ihminen. Mäkin voisin myydä, mulla on vaan netissä se kauppajuttu ja tulkaa ostamaan, mulla on... Ai kauheeta. Ai hirveetä, mitä mä teen? Toivottavasti Karspa tätä videota nää vasta, kun sitten En mä jumala tuossa. No nyt siinä on 4. Eli vähän pöytäsotku. Niin tosissaan mä en ymmärrä, miksi on tullut matkahuollon kautta, jos se on tullut siis postin kautta tilattiin.
Niin matkahuollon kautta, miettikää Joensuusta Outokumpuun, 50 kilometriä matkahuollossa. Eihän siinä mikään matka on, mutta siis kyllä sen voisi hakea, mutta en mä jaksa ruveta soittelee sille Antti vai kuka täällä, että mä oon tässä nyt tulossa, onko sulla ovet auki ja että milloin sulle käy ja silleen, tuossa kotosalla, että se jos euro menettää netin kautta, niin ei nyt kauhean paha oo, sitä paitsi mä en tässä tilannut sitä, tuli karspa mut kumminkin, niin hän tilasi itsellekin jotain. Niin nyt se on tänään sitä tullut. Niin oli vaan matkahuollossa ilmoitus, että on noudettavissa sieltä. Me viimeistään sinne ja sinne asti, että aika jännä, että silleen niinku on meinaa silleen niinku jännästi niinku tullut matkahuollon kautta, vaikka postikautta tilas ja no, ei kai siinä mitään, mutta miksei voi tulla kirjekurassa? Litium pikku akku, miksei voi tulla kirjekurassa? Eihän tää paina paljon tollanen akku mitään. Se mahtuu ihan hyvin pehmustettuun kirjekoreen. Mitä siinä? Ei se toi muuta. Olikaa, en mä tiedä, oliko siinä mitään muuta. Ja aika jää hassu tolleen niinku kuvitella, että laitat matkahuoltoon tommosen pienen kameran, siis akun. Pelkän akun. Yhden uuden akun. Silleen niinku naurettavaa, mutta... Mutta jos tää on kuitenkin maksettu jo valmiiksi, niin vähän sitten. Eikä siinä mikään kiire ole, lähinnä vaan näitä kesän seikkailuja varten, että kumminkin tulee ajeltua kesällä ja mopedilla. Hain niin moposta sen verran uutta tietoa kaikille näille, ketkä on sitä vinkunut ja vankunut tässä talven aikana, niin se on nyt huollossa, se tulee kuntoon, maksaa päälle pari sataa, tarkeasti sanottuna ainakin pari sataa. Siellä oli mennyt, siellä aikaisemmin sanoin, että siellä oli mennyt hihnan väliin se öljy ja silleen, mutta ei se ollut pelkästään se, sehän ei ollut mikään vika, vaan siis se oli vähän luistamis sen takia, kun se oli öljy tullut, mutta se huoltomies sanoi, että ihmetteli, että tätä hihna voisi vielä käyttää. Siinä ei ollut paljon mitään kulumisen jälkiä, mutta ainut oli vaan se, että kun se oli öljyssä, niin sitä ei voi laittaa. Hei, mun pitää lopettaa, mun pitää saa sitä akkua myös tuonne Forssan reissulle, muuten me ei pois sieltä videoille. Niin tosiaankin huollossa on, siellä vaihdetaan takarengas vaihdetaan peräkärry, ostetaankohan Joensuuhun tulee Viltema ja semmoista, että ihan jees homma ja mitä muuta. Siellä oli tiiviisti paskaksi mennyt, moottorin, ei ollut mikään peräylyhomma, vaan joku moottorin tiivistä oli mennyt jostain lähtenyt. Siitä oli niinku vuotarvi ja silleen. Se oli sitä öljyä oli kadottu liian paljon sinne. Ja se on jotenkin painetta tehnyt se öljy, joku öljyhomma siellä. Kun mä tankasin edellisen iltana täyteen öljyä ennen kuin menin nukkumaan. Joskus 11 jälkeen pakkasessa kovassa. Ja lähdin sitten toisena iltana ajelemaan. Se oli jotain painetta tehnyt ja se oli pamahtanut joku tiivistessä. Tämä tiedän. Mut pari sataa päälle se maksaa, että tulee kyllä kuntoon ja silleen. Mut hei, nyt täytyy lähteä tässä, että eiköhän tää tästä. Nähdään taas, hyvät herrat ja ihmiset ja tälleen. Tuolla on ihan jees keli, tuolla on pariasta pakkasta varmaan ja aika tämmönen pakkaskeli. Tai sitten siellä on suvi. Veikkaan, että pakkas, koska vittu, siellä on taas tullut lunta. Ei nyt paljon, vähän. Joo, sellaista.